Moikka hei. No? Onko tämä paita jotenkin kutistunut pesussa vai miten nämä napit lentää kohta mun naamaan tästä? Oliko tämä nyt sun mielestä kivasti sanottu? No, eikö? No. Mähän vaan sanoin ihan asiallisesti sulle, että ehkä tätä masua on alkanut tulee tähän. Niin justiis, joo. No näinkö sitä parisuhteessa puhutaan toisillemme? No ei todellakaan. Joo. Tää oli henkistä väkivaltaa, tällaista ei saa käyttää. Niin, mutta jos ajattelet, sinä pidit, että se on vitsi sun mielestä. Että... Niin, jos mä ajattelen sillä tavalla, että mä sanon kaikki mun mielestä hauskoja asioita ja mä alan vaikka huvittavaan itseäni kommentoimalla sun vartaloa, niin. Se satuttaa sinua aina ihan taatusti. No miten sitä voisi jutella? Sinä haluat kertoa mulle, että nyt on Mika vähän lihonut, niin miten se pitäisi tehdä? No ihan asiallisesti ja rakentavasti ja hienovaraisesti, etenkin kun toisen vartalosta puhutaan tai kiloista niin, tai ulkonäöstä niin. Tai mistä tahansa muusta toisen henkilökohtaisesta asiasta. Niin justiinsa. No mitäs tällainen sarkasmista siinä mielessä, jos sitä käyttää vaikka kaveritten kuulle ja ystävien kuulen, että... Ja nolaa kumppaninsa niin. Vielä pahempi. Niin. Ja sitten se menee joskus sillä tavalla, joku sanoo, että no ei mua satuta noi toisen kommentit, mutta silloin ehkä on jo kovettanut, tehnyt itsestään niin. Semmoisen teflonkuoren, ja niin. Silloin ollaan jo välinpitämättömyydessä, ja se on tosi heikko asia. Juuri näin. On pakko suojata itseään toisen niiltä loukkauksilta ja satuttamiselta. Ja kun vuosia kuluu, niin ihminen ei välttämättä edes enää huomaa eikä tiedosta sitä toisen loukkaamista. Joo, totta. Toi on vakava asia. Sitä paitsi minä en ole. En ole. Et ole.